Kiitos Sari ja hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa minunkin puolestani näin sankoin joukoin tärkeän asian ääreen. Mun tehtävä olisi esittää teille muutamia tilastoja ja faktoja, mutta toivottavasti myöskin jotakin ajatuksia niihin liittyen tähän asiaan, joka sinällään on meille kaikille tuttu. Työkyvyttömyyttä aina meillä on ollut. Asia sinällään ei ole uusi eikä sen aiheuttajat ole uusia. Ihmisellä on oikeus sairastaa, kuntoutua rauhassa, mutta myöskin oikeus työntekoon. Ja meillä terveydenhuollon ammattilaisilla ja organisaatioilla on sitten velvollisuus heitä auttaa tässä työn tekemisessä ja kuntoutumisessa sinne. Ja siitähän meillä tämä työkykypolussa on nimenomaan kysymys. Tämä kuva esittää sairauspäivärahapolkua, eli vuosittain Kelan sairauspäivärahaa hakeneiden voiko sanoa kohtaloa ajan funktiona näissä tarkistuspisteissä, joita sen tarkemmin tässä en käy läpi. Ja näette, että vuosittain hakijoita on noin 300 000 ja työkyvyttömyyseläkkeelle, joka määräaikaiselle tai pysyvälle siirtyy sitten noin 20 000. Yksi merkille pantava asia tästä tai se ajatus tähän kuvaan liittyen, jonka haluan teille välittää, on se, että kuntoutuminen takaisin työelämään on pitkälti riippuvainen työsuhdestatuksesta, jota ehkä hieman pienellä pontilla tässä kuvaa se asia, että työttömiä näistä sairauspäivärahan enimmäisajan saavuttaneista on vuosittain noin 9 000, eli noin neljännes, mutta heistä noin puolet ei sitten jatka polkuaan työkyvyttömyyseläkkeelle tai kuntoutustuelle, vaan palaa työnhakijaksi, joka on monelle hyvin epäedullinen asia. Sairauspäivärahan kaudella, niin kuin tiedetään, niin kansallisen sairastamisprofiilin, mutta työelämän vaatimustenkin seurauksena on tilanne muuttunut sillä tavalla, että mielenterveyden häiriöt on nousseet viime vuonna johtavaksi työkyvyttömyyden aiheuttajaksi, mikä asia monista lehdistä otsikoista meille on kovin tuttu. Se, mikä on ehkä vähän uudempi asia, on se, että mielenterveyshäiriöistä sitten erityisesti ahdistuneisuushäiriöt on nostaneet päätään viime vuosina. Se voi myöskin johtua itse mielenterveyshäiriöiden jakaman muuttumisesta, mutta myöskin diagnostisista käytännöistä. Se, mikä on myöskin merkille pantavaa, on se, että erityisesti mielenterveyshäiriöissä osasairauspäivärahan käyttöä on onnistuttu lisäämään. Se on tietysti tavallaan seurasta siitä, että jos sairauspäiväraha ja sairastamisen määrä kaiken kaikkiaan ja työkyvyttömyyden määrä on noussut, niin osa siitä on osasairauspäivärahaa, mutta kyllä tällä uskomme olevan myöskin vaikutus tähän työelämän pidon lisääntymiseen ja työssä jatkamisen mahdollisuuden parantumiseen. Sinällään positiivinen asia. Tästä varmasti tänään sitten enemmän myöhemmin. No, työkyvyttömyyden jatkuessa sitten siirrytään tähän niin sanottuun eläkevaiheeseen. Ja tämä kuva oikeastaan summeeraa täältä Kelan näkökulmasta sen asian, tai montakin asiaa. Ensinnäkin sen asian, että kun nämä pylväät ikään kuin laskette yhteen, niin näette, että tässä vajaan 20 vuoden aikana asiassa suurten ikäluokkien pienentymisen myötä niin työkyvyttömyyseläkkeelle siirtyneiden määrä on vähentynyt. Se on sinällään positiivinen asia, mutta hylkäysten osuus on huomattavasti kasvanut jo pidemmän ajan kuluessa ja erityisesti viime vuosina se on mielestäni saavuttanut lähes kestämättömän rajan, joka sinällään puoltaa tämänkin webinaarin olemassaoloa, eli tämä työkyvyttömyyden käsite on meillä mielestäni erkaantunut toisistaan niin kansalaisilla, eli potilailla, terveydenhuollon ammattilaisilla kuin meillä vakuutuslaitoksilla, koska nykyään yli 50% uusista työkyvyttömyyseläkehakemuksista joudutaan hylkäämään. Eli nämä käsitykset siinä mielessä eroaa toisistaan, että jokaista työkyvyttömyyseläkehakemusta sen liitteenä on puoltava B-lausunto, eli lääkärin käsitys tästä työkyvyttömyydestä, joka ei sitten kohtaa vakuutuslaitoksen käsitystä. Ja tämä on tietysti tilanne, johon pitäisi saada muutos. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että näistä uusista työkyvyttömyyseläkehakemuksista tosiaan hylätään yli puolet. Itse asiassa tämän vuoden alkuosan hylkäysprosentti on reilusti vielä tätäkin korkeampi. Mutta sitten, jos kuntoutustuki eli määräaikainen työkyvyttömyyseläke on ensimmäisellä kerralla myönnetty, niin jatkossa se myönnetään myöskin hyvin suurella todennäköisyydellä. Ja tämä on tärkeä viesti, ja itse ajattelen tästä niin, kun me etenkin tiedämme, että
ketjuttuneet kuntoutustuet, eli toistuneet kuntoutustuet tai kuntoutustuella yli 2 vuoden ajan tiipyminen on erittäin huono ennustemerkki työhön palaamiselle tutkitusti. Kahdestakin eri aineistosta Suomessa se tiedetään, niin se tarkoittaa sitä, että erityinen huomio tulee kiinnittää tähän työkyvyttömyyseläkkeelle joutumiseen ja mielellään sitä varhaisempiin toimiin, koska sitten kuntoutustuella kun ollaan, niin siellä nämä kuntoutustoimet tai henkilön työelämästä erkaantuminen muodostaa entistäkin suuremman esteen tälle työhön palaamiselle. Tämä on hyvin tärkeää muistaa siinäkin mielessä, että kun tämän määräaikaisen työkyvyttömyyseläkkeen nimi todellakin on kuntoutustuki, niin sehän ei sinällään automaattisesti sisällä mitään kuntoutusta, ei Kelan eikä työeläkelaitoksen toimesta, joten se on vähän harhaan johtava sille. Se on kiinni muista tekijöistä, kuntoudutaanko sieltä vai eikä työelämä. Tätä prosessia kuvastaa tämmöinen Kelan sisäinen analyysi siitä, että kun työkyvyttömyyseläkettä haetaan, niin kuinka todennäköisesti me täällä Kelassa arvioimme ammatillisen kuntoutuksen ylipäätään joko ajankohtaiseksi tai tarpeelliseksi. Tässä ehkä toivottavasti näette näitä prosenttilukuja, niin uusista hakemuksista ja myöskin jatkohakemuksista reilusti yli puolessa se ei ole ajankohtaista. Joko se ei ole enää ajankohtaista tai se ei ole vielä ajankohtaista. Ja sitten on näitä muita syitä, jotka muodostaa myöskin merkittävän osan. Ja osalla sitten tämä kuuluu työeläkelaitoksen vastuulle. Eli tämä tietojen vaihto ja kommunikaatio Kelan ja työeläkelaitosten välillä sen kuntoutujan eduksi on hyvin tärkeää. Ja siihen me tarvittaisiin lainsäädännöllisiä muutoksia myöskin, että ne ei olisi estettä sille, että tämä kuntoutuja, potentiaalinen kuntoutuja ei saisi kaikkia niitä mahdollisuuksia, mitkä hän ansaitsee. Mutta kaiken kaikkiaan se pääajatukseni tästä kuvasta on, ja se viesti, mikä tässä alempana lukonakin on, että harmillisen pieni osa työkyvyttömyyseläkkeelle joutuvista, eli sitä hakemaan joutuvista, saa sitten kuntoutusohjausta, eli heillä se kuntoutus on arvioitu ajankohtaiseksi ja tarpeelliseksi ja myöskin vaikuttavaksi. Tämä on sellainen asia, jossa niin Kelan kuin työeläkelaitosten, niin oikeastaan meidän kaikkien on terästäydyttävä jatkossa niin, että kuntoutus kohdistuu oikeisiin ihmisiin ja aidosti pyrkii lisäämään sitä osaamista, joka on se resurssi, jolla sitten työelämässä sen sairauden aiheuttamalla haitallakin on mahdollisuus jatkaa. Ja myöskin tässä meiltä kaikilta hyvät ideat on kullanarvoisia siihen, miten näitä kuntoutujia saadaan myöskin motivoitumaan siihen työhön palaamiseen, koska se voi olla taloudellinen motivaatio tai ammatillinen tai joku muu tämmöinen ambitio, joka liekki täytyy saada kuntoutuissa syttymään, että vaikka olet ollut jo pitkän aikaa pois työelämästä, tämä tilanne etuuksien näkökulmasta on tämä, niin silti kuntoutuminen ja kuntoutukseen osallistuminen saattaisi olla hyvinkin kannattavaa. Ihan viimeisenä kuvana sitten ja tilastona näytän sen, että tilanne on toki erilainen sitten eri ikäluokissa. Eri-ikäiset ihmiset sairastaa eri asioita. Me ollaan paljon huolestuneita nuorten mielenterveyshäiriöperusteisesta työkyvyttömyydestä syystäkin, mutta se onneksi johtaa toisaalta useimmiten kuntoutustukiin, eli määräaikaisiin ratkaisuihin, joilla toki, niin kuin totesin, on sitten taipumus ketjuuntua, ja sillä ketjuuntumisella on sinällään huono ennuste. Mutta myöskin sitten tämä hylkäysosuus on korkeimmillaan siellä niin sanotussa perinteisessä työkyvyttömyyseläkeikäryhmässä, eli kun lähestytään erilaisten niin sanottujen rappeumasairauksien tai muiden kroonisten sairauksien kanssa sitä lakisääteistä eläkeikää, mutta sinne ei enää tunnuta jaksaa. Tässä oikeastaan on nämä mun tilastot, jotka halusin teille esittää. Ja se sanomakin on se, että jos vielä sen koitan kiteyttää, että olkaamme aktiivisia tarpeeksi varhain ja panostakaamme sellaisiin kuntoutuspyrkimyksiin, jotka sitä osaamista lisää. Että pelkkä kuntoutukseen osallistuminen ei monestikaan vielä riitä, vaan se on se avainsana on kuntoutuminen. Ja motivaation synnyttäminen, se on meidän tärkeä tehtävä. Kiitos.